Tere kõigile siin kohalviibijatele. Me oleme siin Soome Instituudi raamatukogus. Ja tere ka kõigile teile, kes olete siin meiega nüüd veebiteel. Meil on külas geograaf, kirjanik Laura Erdimo. Mina olen Soome Instituudi programmikoordinaator Heidi Iivari ja intervjueerin Laurat soome keeles ja tõlgin eesti keelde. Ja me oleme siin nüüd umbes tund aega juttu ja salvestame seda ka ja pärast loosime siis kohalviibijatega siin Laura raamatuid, mille on meile kinkinud loosimise jaoks kirjastused Avita ja Tammer raamat. Ja kirjastus Avita on ka siin koha peal nüüd olemas ja need, keda siis loosis ei vea, siis saavad endale Avita kirjastatud Laura Erdimo raamatuid soetada. Ja Laura Erdimold on ilmunud peaaegu 20 raamatut, nendest 15 lastele, aga on ka ilmunud arekeelseid raamatut ja sellest me saame ka kuulda täpsemalt, mis see arekeel on. Tema on väga Tema on saanud ka Soome teabekirjanike või aimekirjanike ühingu poolt auhinna eelmisel aastal. Ja üks tema teostest, mis on ka eesti keeles olemas, see öö, on valitud aastal 2016 ka Soome kauneimate raamatute hulka. Tema raamatuid on tõlgitud mitmesse erinevatesse keeldesse ja eesti keeles on ilmunud temalt juba 5 raamatut ja 6 on veel ilmumas, nii et meil on väga palju eestikeelset materjali, millest ka täna juttu ajada. Tervetuloa, Laura Erdimo. Kiitos paljon. Sinä olet sekä kirjailija että maantieteilijä. Miten sinusta tuli sinä? Miten aloit kirjoittaa kirjoja? Kumpi oli ensin, maantieteilijä vai kirjailija? Mä tölkin vielä, että Laura Erdimo on niin geograaf kuin kirjanik. Kuidas temast sai siis kirjanik ja geograaf? Kumpi oli kõigepealt temas olemas? No ihan ensimmäiseksi on ollut kuuntelija. Sitten on ollut lukija ja sitten on tapahtunut paljon ennen kuin musta tuli edes maantieteilijä, saati sitten kirjailija. Et kõigepealt oli ta kuulaja, siis lugeja ja siis juhtus väga palju enne kuin temast tuli siis kirjanik. Joo, edelleen niin kun, mä en ajattele niinkään paljon sitä, että mä olisin kirjailija, vaan mä ennen kaikkea luen paljon. Se on niin kuin minulle tärkeä asia ja sitten mä tykkään kirjoista ihan kauheasti. Niin sittenhän se on vähän niin kuin semmoinen unelmajuttu, että saa sitten vielä itse kirjoittaakin. Et mä kõigepealt loen hästi palju, armastan raamatuid ja siis see on nagu selline minu unistus, että mä saan veel ka kirjutada peale seda. Mutta sä olet maantieteilijä. Oletko sä aina halunnut maantieteilijäksi? Ei. Mä en pitänyt yläasteella esimerkiksi maantieteestä ollenkaan. Mun mielestä, enkä oikeastaan lukiossakaan. Mä en tykännyt niistä tavoista, millä tavalla niin kuin ympäristöä käsiteltiin silloin 80-90-luvulla. Koulussa, mutta luonnosta mä oon tykännyt aina ja sitten sen lisäksi mua kiinnostaa suurin piirtein kaikki mahdolliset asiat. Ja sitten kun kävi ilmi, mä olin yliopistolla ensin ympäristönsuojelua opiskelemassa, niin kun kävi ilmi, että maantieteeseen voi niin kuin vetää kaiken mukaan ja sivuaineeksi käy mikä tahansa, niin sen jälkeen musta tuli maantieteilijä. Laura räägib, että tema mingi unistus ei olnudki saada geograafiks. Vastupidi, talle geograafia üldse koolis ei meeldinud. Talle ei meeldinud see, kuidas koolis geograafiat käsitleti üldsegi.
aga teda on alati huvitanud keskkond ja loodus ja sellepärast need asjad viisid ta siis ka geograafia juurde lõpuks. No mä olen tosiaan lukenut sun kirjojasi ja taidan arvata, että mikä sun missiosi on. Mutta kerropa itse siis, että mistä kirjoitat ja miksi? Mä olen tõesti Laura raamatut lukenut ja arvan, että mä tean, että missä tema missioon on, aga lasemme siis Laural rääkida, että miksi ja millestä kirjoittab? No, mähän kirjoitan siis pääasiassa lasten tai koko perheen kirjoja. En ehkä sillä tavalla niin kuin tiukasti juuri jonkun ikäisten kirjoja, mutta sellaisia kirjoja, joita voisi käsitellä myös lasten kanssa tai koko perheellä. Et mä kirjoitan lastele, aga ka kogu perele. Et tegelikult Laura ütleb, että tema raamatut on sellised, että ne sopivat tõesti igale vanusele. Ja se on oikeastaan, kirjan tekeminen on mulle semmoinen jonkun uuden aiheen haltuun ottamisprosessi. Eli saatan lähteä aika vähillä tiedoilla, niin kuin lähtötiedoilla. Mä en ole esimerkiksi yöprofessori, enkä ole väitellyt vedestä, vaan lähden niin kuin tutkimaan jotain aihetta, joka tuntuu oleelliselta. Ja se on se niin kuin mun itsekäs syy kirjoittaa, se, että pääsee niin kuin ottamaan haltuun asiaa. Mutta sitten se, minkä takia mä kirjoitan siitä muille, niin maapallo on ihana. Mä haluaisin, että kaikki muutkin ajattelisivat asiaa juuri niin. Laura lähtub oma kirjutamises selles, että teda ennast huvitab mingi teema. Et ta ütleb isegi, et ta läheb päris nagu isekalt läheneb sellele teemale, sellepärast ta tahab mingist teemast teada rohkem. Mis tähendabki seda, et alguses tal võib teadmised väga kesised olla, aga et ta näiteks ei ole ööprofessor või ta ei ole väitekirja kirjutanud vee teemal, aga nii nagu tal raamatud on öö ja vesi. Aga et siis ta tahab ise süveneda nendesse teemadesse ja tahab ka edasi anda seda teavet teistele, sest et tema arvates meie maakera on nii imeline, et sealt seda tasub ikka uurida alati edasi. No meidän tämän keskusteluillan nimi tai teema on oikeastaan, että kuinka selittää ymmärrettävästi monimutkaisia asioita. Et meie selle õhtune teema on, et kuidas rääkida keerulistest asjadest lihtsate sõnadega. Niin miten sä itse sitten, kun sä kirjoitat itse asiassa aika vaikeista asioista ja lapsille niin miten sä onnistut siinä, mitä sä oot huomannut siinä prosessissa, että miten ne asiat, mitkä voi olla tosi monimutkaisia, niin kuin esimerkiksi ilmastonmuutos tai näin, niin mitä sä oot siinä prosessin aikana oppinut. Että tegelikult need teemat, millest Laura kirjutab, võivad olla nagu päris nagu keerulised. Et kuidas neid siis lihtsatesse sõnadesse panna, nii et eriti lapsed saaksid aru? Oikeastaan siihen voisi ottaa esimerkiksi, mä tekin juuri nyt on itse asiassa painossa, eli tässä viime kesänä ja vuoden verran niin tehnyt jatko-osaa Ihmeilmoille. Sen kirjan nimi on Aikamatka ja se käsittelee sitten luontokatoa, kun se on vähän niin kuin semmoinen laajennus tuohon ilmastonmuutoksen ympärille. Se on vaikea aihe. Se on hirvittävän vaikea aihe niin kuin aikuisellekin. Lauralt on ilmunut se raamat, mis siin on, Imelik ilm, miks kliima muutub. Ja kliimamuutus on üks tõesti see Laurale südamelähedane teema, millest ta kirjutab.
aga järgmine osa tuleb sellest, kas äkki Avita juba oskab öelda, mis selle nimi on, mis on see järgmine osa ja see räägib ajast. Aikamatka. Jah, ajareis või midagi sellist, me ei tea veel, sest võib-olla see just ei ilmugi veel eesti keeles ilmub ka, ei tea veel, me ei tiedä ilmestyykö viroks. Ei, joo, siis se on vasta suomeksi tulossa. Et see raamat on alles soome keeles tulemas, nii et me ei tea tegelikult, et kas eesti keeles tuleb, aga et selle teema on veel keerulisem kui mis siin kliimamuutuse puhul on ja se käsittelee se aikamatka siis luontokatoa, biodiversiteettikriisiä. Just, saitte aru, biodiversiteettikriis ehk siis kuidas loodus täiesti kuidas surevat ja nii edasi, eli miten esimerkiksi sukupuuttoon eläimet kuolevat ja näin. Ja Laura ütles, että temalle on se meelettut raske teema. Että sulle itselle on myös vaikea teema. Joo, siinä mä oon saanut miettiä ehkä eniten tähän mennessä sitä, että miten sellainen asia, joka menee myös tunteisiin, mutta on myös siis, niin kun se on maailmanlaajuinen ja sitten ihan paikallinen, niin miten tällaista teemaa niin lastenkirjassa käsitellään niin, että se ei tuntuisi kuitenkaan musertavalta. Et kuidas tõesti käsitleda sellist teemat, mis on ka nagu enda jaoks väga keeruline ja Laura tunnistab, et tema jaoks seni kõige keerulisem just see looduse mitmekesuse nagu vaesemaks või katumine ja siis, et kuna se on ka nii emotsionaalne teema, missä mielessä se on niin kuin tämmöinen emotionaalinen aihe? No, et kuidas tämä on emotionaalinen teema? No esimerkiksi siis hyvä ystäväni Tuutikki Tolonen, jonka kirjoja teillä varmaan on kanssa täällä, niin hänen kanssaan ollaan paljon puhuttu siitä, kun lastenkirjoissa ei kuitenkaan niin kuin kuolemasta, siis ihmistenkään jonkun yhden läheisen ihmisen kuolemasta kovin mielellään puhutaan, ja niin sitten kun puhutaan niin tämmöisestä jotenkin kaikkia uhkaavasta asiasta, niin no, se on ehkä ihan selvää, että se ei niin kuin noin vaan taivu. Ja varsinkin sitten, kun siinä on niin kuin paljon sellaisia asioita, joissa joudutaan katsomaan sitä, että miten me ihmiset toimitaan. Laura räägib, et ta on oma Soome kolleegi kirjanik Tuutikki Toloneniga rääkinud, kellelt on ka muidu eesti keeles lasteraamatuid ilmunud ja nad on just arutanud seda teemat, että kuidas käsitleda surma lastekirjanduses. Et tegelikult see on teema, mida väga ei käsitleta ja kuidas siis seda teemat edasi viia. Kuolema on yhä tabu meille. Ainakin lastenkirjallisuudessa. Niin, ei siis kyllähän sitä niinku on, mutta sitten kun ei ole tarkoitus niinku, ei ole ainakaan tarkoitus niin ikään kuin kaataa kenenkään niskaan liikaa. No natuke seda surmateemat ikkagi käsitletakse lastekirjanduses, aga kuna siin ei ole eesmärgiks ikkagi, et kirjanik kuidagi liiga palju koormaks lukejaid sellise raske teemaga. Mutta siinä kirjassa siis, niin kuin Ihmeilmoissa, niin on toisena tekijänä Mari Ahokoivu, eli kuvittaja ja sarjakuvataiteilija. Ja yksi asia, joka helpottaa siis sekä vaikeiden niin kuin kognitiivisten asioiden haltuunottoa, että sitten tuommoista niin kuin synkkää aihetta, niin on kuvitus. Silloin ihan hirvittävän suuri merkitys näissä mun kirjoissa. Laura toob välja, että just illustraatoril on väga suur osa selles, et kuidas seda sõnumit edasi viia raamatutes. Et selliste piltidega saab väga palju nagu ka kuidagi kergemaks teha seda teemat, isegi kui teema iseenesest on keeruline
ja näiteks selle Imelik ilm, selle puhul, selle illustraator on Mari Aho-Koivu ja siin on näiteks, kes on nagu koomiksikunstnik ja ühesõnaga tegelikult nagu me siin näeme ja ühesõnaga, et siin on sellist nagu värvid on rõõmsameelset ja nii, kuigi teema siin on väga raske, et tõesti tässä on vakava teema ja ehkä kaikkein jotenkin vakavin nyt näistä vironnetuista lastenkirjoista, mikä sulla on. Ehkä me luettaskin esimerkki tästä, miten suoraa viestiä itse asiassa tässä annetaan, mutta sitten siinä on semmoisia kevyempiä elementtejä myös. Et äkki me siis loemme sellest raamatust näite, sest teema ei ole üldse kerge, isegi täiskasvanule ja see tekitab inimestes tihti väga palju emotsioone. Ihmiset, tämä ruokateema on hyvin intohimoinen teema ihmisille, mutta se on hyvin paljon yhteydessä juurikin ilmastonmuutokseen. Toituteema on tõesti emotsionaalne teema meille kõigile, aga see on väga palju seotud ka kliimamuutusega. Ja nüüd me võiksimegi lugeda sellelt leheküljelt, siin on olemas nagu nii-öelda teksti väga erineval moel, me näeme koomiksid siin, siis on olemas pildid, mis illustreerivad seda, mis on nagu liha ja taimse toidu vahe. Lukisitko sä sieltä ylhäältä sen otsikon ja ne kohdat, mitkä on siellä merkitty? Joo, tämä on siis tämän kirjan toisesta osasta, jossa treenataan arkipäivän asioita, että tehdään niin kuin omassa elämässä sellaisia valintoja, jotka vois hillitä ilmastonmuutosta. Ja se, millest me nyt loemme, se räägib sellest, kuidas teine osa selles raamatus ja see räägib sellest, kuidas nagu isiklikud valikud mõjutavad kliimamuutust. Treeni numero 2. Planetaarinen ruokavalio. No, onko sillä nyt niin väliä, mitä suuhunsa panee? Makaronilaatikkoa tai lasillinen maitoa? On. Ruokavalinnoilla voi tehdä ihmeitä hiilijalanjäljelleen. Haluatko, että mä luen nämä? No mä voin lukea välillä. Number 2 treening. Planetaarne toituvalik. No kas sel on vahet, mitä me sööme? Kas makaronirooga või klaas piima? No on küll. Kui valime õige toidu, saame süsiniku jalajäljega imet teha. Luetaanko puhekuplia? Joo. Ja siis tulevad jutumullit, kus on peategelased Kaspar ja Loore. Lotta, tämä ruokahomma on melkoinen viidakko, mutta yksi juttu on selvää. Kasvikset kannattaa. Kasper, mutta miten käy mun kilpapyöräilyhaaveeni? Surkastuvatko hartaasti kasvatetut reidet porkkanaa nakerrellessa? Lotta, googlataan. Loore ütleb, see söögivärk on üks segane värk, kuid üks asi on kindel, aedvilju tasub süüa. Ja siis ütleb tema sõber Kaspar, Kasper, mis saab minu unistustest saada profijalgratturiks? Kas minu hoolega treenitud reied ei kao, kui ma ainult porganteid näksin? Ja siis Loore vastab, guugeldame. Triathlon, ultrajuoksu, kehonrakennus tai nyrkkeily. Kaikista rankimpienkin lajien huipulta löytyy urheilijoita, jotka eivät syö lihaa. Triathlon, ultrajooks, kulturism, taiboks. Kõige raskemategi alade tipust leiab sportlasi, kes ei söö lihaa. No, tämä oli niin kuin näyte tästä hienosta dialogista. Et siinä oli siis näite sellest toredast dialogist ja siis on võrreldud veel nagu liha ja seda sööki ja siis taimset toitu ja toodud täiesti nagu statistikat välja. Ja
ja siin raamatus on veel peategelased, kes on siis, ma pean nüüd eesti keeles vaatama, kes nad siis olid, on ühesõnaga Loore ja Kaspar ja siis on kliimahaltjas ja siis on ka fossiilvaim. Ja need on nagu selline hea ja halb vaim, kes siis võistlevad selles raamatus. No tästä kirjasta on ihan tullut semmoinen bestseller, mä oon ymmärtänyt. Joo, on se ainakin päässyt matkustamaan enemmän kuin minä. Et sellest teosest on täiesti bestseller saanud, müügietu on ollut hea ja ühesõnaga Laura ütleb, et vähemalt on see raamat saanud reisida väga palju vastupidiselt temale. Vähemalt 15 keeles on see ilmunud või siis tõlkeõigused on müüdud. Ja miten oletko sä saanut kuulla, että minkälaisia kommentteja tai millaisia kommentteja tästä kirjasta? Et milliseid kommentaare Laura on kuullut selle raamattu kohta? Jaha, no suurelta osalta hyvin myönteistä. Siis monet lukijat, aikuisetkin on ensinnäkin ilahtunut siitä, että miten ikään kuin monipuolista tietoa on pakattu aika niin kuin tiiviiseen pakkaukseen. Ei tarvitse montaa sataa sivua lukea ja tulee kuitenkin ikään kuin monet puolet käsiteltyä. Mutta sitten toinen asia, josta on saanut kiitosta, on se semmoinen perusteltu toiveikkuus. Se, että ei jäädä niin kuin avuttomana käsiä heiluttelemaan, vaan on jotain, niin kuin, mihin tarttua itse toimintaan. Et tagasiside on ollut positiivne ja on just toodud välja seda, et on väga palju informatsiooni ja ikkagi lehekülgi on ja väga selgelt välja toodud see informatsioon nagu tihedalt ja lehekülgi on umbes 47 siin, nii et selline tõeline nagu infopakett on see kliimamuutuse kohta. Ja teine seik, mis on ka toodud välja, on see, et on kiidetud seda nii-öelda sellist nagu positiivset suhtumist, et kliimamuutus võib ju väga masendav teema olla ka, aga et siin antakse neid konkreetselt juhtnööre, kuidas me igaüks võime midagi teha selleks, et meil oleks tõesti natuke helgem tulevik ees. Sitten toinen asia, mikä siinä on kyllä on niin kuin oleellista ja jonka haluan tuoda esiin myös lastenkirjassa, se on ehkä semmoinen epätyypillisin asia, että ei puhuta pelkästään siitä, mitä joku tavallaan yksin omassa arjessaan voi tehdä, vaan siitä, että koska tarvitaan niin kuin järjestelmätason muutoksia, niin sitten puhutaan myös yhteiskunnasta ja siitä, että pitää tehdä yhdessä asioita. Ja asia ei ole ainult selles, et igaüks peaks üksi midagi tegema või see, mida me võime koos teha, kogukonnana teha, et see on oluline. Hyvä. Hienoa, että tästä tärkeästä aiheesta olet kirjoittanut ja ihanaa, että siinä on kaksi semmoista päähenkilöä, jotka ravistelee meitä aikuisia. Et siinä on kaksi tõesti sellist tuplit peategelast, koolilast, Loore ja Kaspar, kes natuke nagu hakkavad raputama täiskasvanuid ja oma vanematele esitama ebameeldivaid küsimusi, et miks me teeme nii või naa ja miks see kliima muutub. No, lähtubki sellest teemast, et miks korralik talv enam ei tule, miks lund ei saja. Et siitä se lähteekin liikkeelle, että miksi ennen vanha oli kunnon talvi ja nykyään ei enää. Ja täyesti õigustatud kysymys. Ja niin.
No tosiaankin tämä yhteistyö näiden kuvittajien kanssa on varmasti hyvin semmoinen tärkeä osa sitä sun työtä, niin sulla on ainakin 3 eri kuvittajaa näissä kirjoissa, eikö vaan? Joo, sitten noissa selkokirjoissa on vielä erikseen kuvittajat. Niin millaista se on se kirjoittaminen ja työskentely kuvittajan kanssa, kun sun kirjoissa kuitenkin tuntuu olevan se teksti ja kuva hyvin semmoisessa orgaanisessa suhteessa. Että nendes eestindattutes Laura raamatuttes siellä on 3 erinevat illustraattorit. Et siinä on meillä Laura Ertimo, Mari Ahokoivu ja siis on Ö ja Vesi ja nendes on siis illustraattor Satu Kontinen. Ja siis on veel Pisiteaduse Sari, kus on veel väiksematele lastele, siis need on mõeldud ja seal on siis Sanna Pellitsiooni. Et kuidas see töö käib kirjaniku ja illustraatorite vahel? No näistä tässä olevista kirjoista niin tuo Yö on vanhin. Se lähti oikeastaan liikkeelle, no meillä oli kotona tarvetta tietokirjalle pimeän ja yön käsittelyyn ja mulla oli silloin siis 1- ja 3-vuotiaat lapset, kun mä aloin tehdä tota. Se on siis Laura kõige vanem lasteraamat ja Laura lähtus sellest, et tema lapsed olid 1- ja 3-aastased ja ööteema oli kuidagi väga aktuaalne nende peres. Mis on öö? Niin, silloin mä laitoin Sadulle, mä tunnen hänet siis, niin kuin, me ollaan tehty yhdessä aikaisemminkin töitä, mutta ei tällaista niin kuin, yhteistä omaa kirjaa, vaan enemmänkin tilaustöitä. Niin, mä laitoin Sadulle viestiä, että tehdäänkö semmoinen tietokirja yöstä lapsille, että tehdään siitä niin kuin erilainen ja tosi hieno. Ja sitten Satu vastasi aivan saman tien, mä laitoin jollain pikaviestillä sille. Niin ihan saman tien, vaikka me oltu pitkään aikaa oltu tekemisissä, niin että ilman muuta heti, kyllä, hän tietää millainen siitä tulee. Et Satu Kontinen, kes on selle ööraamatu illustraator, Laura võttis temaga ühendust, nad ei olnud üle pikka aja suhelnud ja siis illustraatoril Laural oli see soov, et teeks midagi nagu teistmoodi ja siis Sadul oli kohe nagu see mõte, et jah, ma tean, mis ma teen ja tuligi täiesti mustvalge raamat ja tõesti seal on nii teadust kui muinaisjutud kui ka ühesõnaga igasugused legendid une kohta on see, et kuidas üldse öö sünnib ja et väga erinevad teemad on öö kohta. Ja siitäpä siis lähteekin toi liikkeelle, että mä oon heti alussa, ennen kuin on yhtään tekstiä, niin on kuvittajan kanssa jo yhteydessä niin, että kuvittaja saa vaikuttaa siihen sisältöönkin jo niin kuin tavallaan alusta asti, että vaikka se on mun tehtävä, minä kirjoitan kaiken, niin esimerkiksi Satu saattaa kommentoida siihen, että haluaisiko hän jotain tiettyä järjestystä ja sitten aika paljon tehdään töitä sen suhteen, että mikä tarina haluaa enemmän tekstille tilaa ja mistä tulee joku niin kuin vahva kuva, että se valtaakin sen aukeama ja sitten sinne jää vain pienelle tekstille tila. Mutta se työstäminen on niin kuin tavallaan semmoista niin kuin enemmän jatkuvaa. Mm-hmm. Et se on hea näite se ööraamat sellest, että ennen kui Laura kirjutab ühtegi rida, on ta juba illustraatoriga ühenduses olnud ja kuulab ka neid illustraatori mõtteid, kuidas seda raamatut võiks koos kirjutada edasi. Et see on väga oluline. Eesti keelde on nii öö kui vee tõlkinud Katri Jaanits
Need on siis Tammen raamat välja andnud ja siis meil on ühesõnaga meil on tõesti Imelik ilm ja Nähtamatu maailm ja Kus sa oled, mille on siis kirjastus Avita välja andnud ja ühesõnaga Imelik ilm, selle on tõlkinud siis Annika Vesi ja Nähtamatu maailm on siis ühesõnaga Luisa tõlkebüroo ja siis Kus sa oled on Anneli Veskimäe tõlgitud raamatud. Niin, no mites nämä raamatut, nämä kirjat sitten tässä, niin nämä on sitten paljon pienemmille lapsille ehkä ajateltu kuin taas sitten tuo Ihmeilmat ja Yö ja vesi. Et need on nyt siis selliset raamatut, mis on tõesti juba natuke väiksematele lastele mõeldud kui siis Imelik ilm ja Öö ja vesi. Et syntyikö tämäkin jostakin tarpeesta, oliko se tilaustyö ehkä tai oliko nämä niin kuin tuli, niin kuin nyt on yksi niitä, jotka on tullut vähän myöhemmin? Joo, no itse asiassa siis mä oon tehnyt sen niille pienille lapsilleni. Eli mulla on oma poika, joka on nyt 9-vuotias, niin on ihan pienestä, aivan siis niin kuin ihan pikkaraisesta asti halunnut kuunnella niin kuin tietotekstejä. Että hän ei ole pitänyt niin paljon fiktiosta, runoja ja tietoa. Laura veel räägib sellest tööst, et tema oma poeg, kes on praegu 9-aastane, algusest peale talle ei olegi meeldinud üldse muinaisjutud, vaid hoopiski täiesti sellised nagu päris faktateemad ja täiesti nagu teadusteemad. Ja sitten me tehtiin sitä Yötä sadun kanssa sillä ajatuksella, että sitä luetaan ääneen illalla. Eli siinä on aika hurja kuvitus, mutta se on oikeastaan ehkä jopa enemmän niin kuin sille lukijalle, joko isommalle lapselle, joka osaa jo itse lukea, tai sitten sille vanhemmalle, joka lukee. Ja lapsi voi kuunnella, mitkään jutut siellä ei ole niin kuin ollenkaan pelottavia. Siellä ei kerta kaikkiaan niin kuin yöstä tehdä pelottavaa, vaan niin tarpeellinen ja mukava asia. Eli se on niin kuin pienten kirja, vaikka se ei ihan siltä näytä. Et veel ööst rääkides, että se on väikestele lastele mõeldud raamat, kuigi illustratsiooni järgi tundub ta päris hirmutav, aga lood iseenesest hirmutavad ei ole. Et see on mõeldud selleks, et seda loetakse ette, lapsele ette. Nii et lood tõesti ei ole hirmutavad, aga kuigi on mustvalge ja näib synge välja. Mutta sitten nämä pikkutiedot, niin nehän nyt niin kuin näyttääkin pienten lasten kirjoilta. Ja niissä mun pidemmän aikaa teki mieli tavallaan ottaa jotain semmoisia aiheita, joita ei niinkään näe ihan pienten lasten kirjoissa, mutta jotka mun mielestä aivan hyvin niin kuin sopis nimenomaan semmoiseen yhteislukuun. Ja sitten kun Sannan kanssa ruvettiin yhdessä tekemään, niin Sanna taas on tosi hyvä tekemään nimenomaan tällaisia kuvakirjakuvituksia myös, niin niissä on sitten ei enää niin kuin, näitä mä en sillä tavalla tehnyt enää niin sitten omille lapsille, vaan sitten ehkä siitä kokemuksesta, että minkälaista on lukea pienten lasten kirjoja. Et need ei ole enam Laura oma lastele mõeldud, tema lapsed olid juba suuremad, aga just see, et lugeda siis väiksematele lastele, kas vanemad või vanavanemad võivad siis lugeda. Ja Laura tahtis käsitleda selliseid teemasid, mida nagu selliste pisilaste puhul väga ei käsitleta võib-olla veel. Nii et sa halusid kirjoittaa kirjat sellaisista teemoista, mitä just nyt ihan pienille lapsille yleensä ei kerrota. Mitkä ne teemat näissä on? Et mis teemat need siis on?
on ensimmäinen toi missä sinä olet, ja se on semmoinen mittakaavakirja. Mõõtut või niimoodi on teemaks. Eli lähdetään avaruudesta liikkeelle ja tullaan ihmisen iholle ja sitten mennään aina niin kuin atomitasolle. Siinä tullakseen sieltä avaruus. Kosmosesta tullakseen maa peale ja siis veel maandutakse inimese nahale. Siellä on tegelane, mille tegelase nimi on siis see, kes sealt kosmosest tuleb, on see väike tegelane siin, kelle siis nimi on se viroks Plumps. Plumps. Ja, Plumps tuleb kosmosest maa peale. Nii. Ja hän tutkii sitten ympäristöään. Tema siis Plumps uurib oma ympruskonta. No siinä on itse asiassa semmoinen, toi oli tosiaan se ensimmäinen kirja, mitä me ajateltiin, että siinä voisi laittaa niin kuin noi kannet yhteen ja sitä voisi kiertää loputtomasti ympäri. Koska silloin kun se lähtee sieltä niin kuin galakseista ja päätyy atomin sisään, niin loppujen lopuksi ne paikat, missä se on, niin on hyvin samanlaisia ja ne näyttää myös siinä kirjassa samalta. Eli se on semmoinen niin kuin huima asia, jossa se yksi pointti, mikä mulla on, niin sitähän ei aikuinenkaan pysty ymmärtämään täysin. Se, niin kuin ideana ei ole se, että minä, joka tiedän kaiken, niin laskeudun kertomaan lapsille, että näin asiat on, vaan lähdetään yhdessä ihmettelemään, että voiko se olla tämmöistä. Siis atomit esimerkiksi, niin. Joo. Et siinä on se, että siinä on teattu sellainen ring, että kaukelta tuleb siis se Plumps maa peale ja siis ta lõpuks nagu jõuab nii kaugele, et tema nagu atomi nagu sisse. Ja see on selline teema, mida nagu üldse need atomid või et isegi täiskasvanul on väga raske sellest aru saada ja siiski Laura on tahtnud sellest kirjutada atomitest, kuidas siis maailmaruumi avarustest tullakse ja jõutakse nagu nii sellisesse nagu elementide juurde. Väga põnev. Ja sitten tämä toinen, eli mennään piiloon, nähtämätty maailma. No siinä sitten tutkitaan taas sitä, että mitäpä jos ei näe, niin mitä kaikkea todellista sitten voi huomata ja käytetään eri aisteja. Tutustutaan siihen näkymättömään. Ja siinä nyt siis, kas siinä oli sama tegelane ka või? Onko hänenkin nimi se Plumps? On. Joo, kyllä. Et sama tegelane Plumps nyt siis proovib sellist elu, et mis kui me ei näeks või mis on need asjad, mis on nähtamatud, ehk siis se nähtmatu maailm. Et siin teemaks on meeled, kõik teised meeled kui siis näkeminen. Ja sitten siihen, siis tuo on korona-ajan kirja. Eli sitten kun oli tarvetta myös selittää sitä, että minkä takia me ollaan välillä yksin näyttöjen äärellä eikä ollakaan yhdessä, niin sitten se yksi näkymätön asia, joka sitä käsitellään, on niin kuin hyvin pienet viirukset ja bakteerit. See on teos, mis on sündinud koroona-ajal ja siin raamatus käsitletakse just seda, et miks vahepeal me ei saa olla nii lähedases kontaktis üks teisega ja mis tähendab see viirus, mis tähendab bakteeria, nii et se teema on ka siin. Ja siinä on sitten se Sannan kuvitus, niin hänhän ei tehnyt esimerkiksi viruksista niin kuin ilkeän näköisiä. Se on meillä on myös paljon semmoisia yhteisiä ajatuksia siitä, että eihän ne pikkuolennot ole niin kuin sinänsä pahoja, ne on vaan riesaa meille. Näeks ne on ne virukset? Joo, ja siinä se porukka, joka menee sinne nenään. Siinä on näiteks ka hea näite sellest illustraattori,
nagu otsustusest või et milliseid otsuseid ta on teinud, et meie ju mõtleme, et viirused on nad on mingisugused kurjad tegelased, aga siin on illustraator näitanud, et noh, nad võivad sellised üsna neutraalsed olla, isegi üsna nunnud need viirused, mis siin nüüd siis näiteks nagu seal ninas on, nii et siin on selline tore lahendus, et nemad lihtsalt viiruksilla on se oma työnsä ja paikkansa. Ei se ole hyvä eikä huono, se on vaan ihmisen kannalta hyvä tai huono. Niin. Et viruset iseenesest ei ole head või halvad, neil on oma töö, neil on oma koht, aga see on lihtsalt, et kuidas me inimene seda vaatame, meie inimeste jaoks võib-olla nad ei ole õiges kohas ja tee õiget tööd õigel ajal. Väga tore. Nii. Mä haluaisin vielä myös puhua yhdestä kirjasta yhdestä uusimmasta kirjastasi, eli tämä Lumotun maan kartasto. Et meillä on, Laura on kirjoittanut siinä hiljutti yhden raamattu, mis varsti ilmub eesti keeles. Ja eesti keeles saab olema selle nimi Lummav planeet Maa, jutustused ja ainulaadsed kaardid. See on ka Avita annab selle välja, selle aasta lõpus ilmub see. Miks mä haluan tätä nyt jo mainostaa, on se, että tässä on monta hienoa kirjaa sulla, mutta ehkä tämä on semmoinen niin kuin kaikkein runollisin kirja, mikä sulla on, miten sä oot yhdistänyt tieteen ja kaunokirjallisuuden. Et siellä on ehkä vielä enemmän semmoista runollista kieltä. Et miksi mä tahan tuua veel selle raamattu siin veel jopa väliä on se, että se on yksi minun nendest lemmikraamattutest siinä, että minun mielestä Laura on väga ilusti ühendanud siin teaduse ja siis sellise luulekeele, että se on väga poeettiline raamat ja nagu me näemme, siin ka on illustraator Satu Kontinen, nii nagu Öös ja vees, ja ühesõnaga on väga erinevaid pilte, on seda koomiksi lähenemist ja siis on ühesõnaga on kaardid ja nüüd ma lasengi Laural rääkida, et mis kaardid need kõik on sellised siin jo erinevad kaardid. Mistäs tämä kertoo? No itse asiassa se ihan ensimmäinen kirja, joka me ollaan Sadun kanssa tehty, niin meillä oli molemmilla eri sukunimikin silloin. Siitä on niin kauan aikaa, että tutkimusmatka maailmaan ilmestyi siis 2007. Se oli lasten kartasto myös. Et Laura, kes alustas koostööd illustraator Satu Kontineniga, siis sellest on juba, see oli 2017. 2007. Vabandust, 2007 juba. Et nii kaugelt alustamme selle raamatu teemat. Joo. Se oli siis ihan semmoinen perus niin kuin lasten kartasto, että siinä oli hyvin tunnistettavia karttoja ja sitten tietoa. Et tollal siis Laura kirjutas Satu Kontineniga siis laste atlase, kus oli hästi konkreetset kaardit, no maailmakaardit. Ja sitten, no siitä kului semmoiset justiinsa ehkä 10 vuotta, niin sitten me ajateltiin, että me oltiin tehty Yö ja vesi valmiiksi niin, että nyt on aika tehdä uusi kartasto ja sitten vähän niin kuin pistää enemmän itseään likoon. Niitä lasten kartastoja on ihan hirveän paljon ja ne on kaikki aika samanlaisia. Ja niissä on kaikissa vapauden patsas ja sitten siellä on niin kuin pyramidit ja näin. Et 10 aastat läks mööda, vahepeal oli Laura kirjutanud juba Öö ja vesi ja siis Kontinen illustreerinud need teosed. Ja nad avastasid, et kõik need laste atlased, mis on need kaardid, nad on kõik samasugused. Neis on püramiidid ja neis on vabaduse sammas on seal kaartide peale
Ja että tuntuisit niin yhdensukuiset, että on aika tehdä mitäkin hoppis muut. Ja sitten me tehtiin. Toi on nyt sitten, no sadulla oli vapaat kädet. Siinä on, karttapohja on kaikissa sama. Siinä on samanlainen maailmankartta. Ja sitten mä kirjoitin 10 aiheesta. 10 aiheesta esseen ehkä. Mikä se nyt sitten on? Tarina, ja kokosin sadulle sellaiset taulukot, joissa oli satoja kohteita. Laura on, kaikki tässä on nagu põhimõtteliselt se sama kaart seal taustalla, aga väga erinevalt on illustraator sellele kaardile lähenenud. Ja Laura ütleb, et tema kirjutas nii-öelda sellised esseed nende kaartide kohta. Ja tal võis olla nagu 100 erinevat sellist paikka, mida ta nagu sinna kaardile oleks tahtnud paigutada, aga siis nagu illustraator hakkas ka seda piirama natuke. Mitkä kaikki, ja 10 erinevat kaarti, siis mis kõik need teemad siis on siin, mis siia kaarti peale on saanud, että mitkä kaikki 10 eri teemaa ovat tässä kirjassa? Se alkaa aarteista. Aartet. Eli asioita, joita voi löytää maapallolta. Ehkä pinnan alta. Aartekaart. Aarrelaivoja merenpohjasta. Sitten siinä on ilmastosta. Ja. Et siis on kliimakohta. Se on merenpohjaisen. Se on jopa aarrekaart ja mere ja kaart ja puutekaart. Ilm. Ja. Siinä on ilmakohta, kaart. Ja tormit. Sitten on metsät ja maailman vanhimmat puut. Metsät, kõige vanemad puud maailmas. Ma olin yllättynyt, että yksi puu võib olla isegi 5000 aastat vana. Että yksi puu voi olla 5000 vuotta vanha. Ja yhä on niin kuin olemassa. Juu. Ja elävä puu. Että ikka siiamaani täyesti elus puu. Ja sitten on kukkakartta. Satu on semmoinen taimetekaart. Kukka-ihminen, niin siinä on kasvien maailmanvallotukset aiheena. Ja sitten on katoavaa elämää. Loomat, liikit, mis on katumassa. Siellä on uhanalaisia ja sitten sukupuuttoon kuolleita eläimiä. Sen Satu halusi tehdä tämmöisinä haamuina. Just, että on loomat, kes neillä on väga juba oht surra, nende liiksurra, või siis on juba surnud meie maakeral. Ühesõnaga, että nende sugu on surnud. Sitten on muuttoreittejä. Siis on sellised nagu marsruudud, no ühesõnaga kolimismarsruudid. Siellä on semmoisia yllätyksiä, jotka mulle itsellenikin oli uutta asiaa, niin esimerkiksi hyönteisiä, jotka kulkee niin kuin merten tai mantereiden yli ehkä monen sukupolven aikana. Mutta joo, siihenkin on ladattu aika paljon eläinten liikkeistä. Loomade kolimiset, liikkumiset, reisimised, että isegi Laura oli yllättynyt, kuidas üks putukas võib näiteks 1000 kilomeetreid ühest kohast teisesse minna. Sitten tämä oli yksi sellainen asia, joka oli mulla ihan alusta asti mielessä, että tontuista ja keijukaisista, siis kaikenlaisista tämmöisistä mielikuvitushahmoista. Ne nyt niin kulkee kirjasta toiseen mukana vähän kuitenkin myös, niin ei ole semmoista niin yhteistä karttaa, missä olisi ympäri maailmaa. Niitä on vaan niin hirvittävän paljon, että se on varmaan yksi syy, miksi niistä ei ole ollut karttaa olemassa. Mutta tuossa on nyt jonkunlainen valikoima
semmoisista melko enemmän semmoisista niin kuin hyvän tahtoisista luonnonhaltijoista. Ikäsukuiset haltijat ja kotuvaimut ja yhden sõnaga erinevad, pigem sellised head haltijat ja päkapikkud ja et nendele on pühendatud täiesti oma kaart siin. Ja ma pean nüüd jätkama või ütlema seda, mis mu nagu isiklik veel selline oma vaimustus on nagu nende Laura raamatute puhul on just see, et kuigi ta on taustalt teadlane ja geograaf ja tal on fakte nendes raamatutest, siis alati nendes raamatutest tuleb selline nagu nii-öelda nähtamatu maailm ka ja see legendide, muinaisjuttude ja uskumuste maailm. Ja see on väga huvitav, sest see on just see inimlik osa ka sellest, et me samal ajal, kui meil on teaduse seadused, on samal ajal on inimesed, kes uskuvad erinevatesse asjadesse ja se on nagu se meie kulttuuripärand. Et mä tässä kerroin just siitä, miten hienosti itse asiassa kaikissa sun kirjoissa kulkee sadut, legendat, uskomukset. Ja se, että ne on tiedekirjoja, mutta samaan aikaan siellä tulee se kulttuurihistoria, se kulttuuriperintö esille. Se on semmoinen maantieteilijän katse. Että Laura ütleb, et tegelikult see ongi geograafile omane se kulttuuripärandi esille toomine siin. Ja sit mä vielä yhden asian nostaisin näistä sun kirjojen teemoista esiin ehkä, mikä on mun mielestä todella tärkeä, mitä mun mielestä ei voi niin kuin liikaa myöskään koskaan painottaa, on se, että nämä sankarit näissä sun kirjoissa, niin he on hyvin semmoisia tasavertoisia ja esimerkiksi tytöt ovat semmoisia myöskin vahvoja sankareita. Joo, no tuossa ihmeilmoissa esimerkiksi on niinku tärkeää, että se ei ole niinku tyttöjen kirja eikä poikien kirja, eikä se ole valkoihosten kirja, mutta siinä myös sitten on niinku Marilla paljon tekemistä, että hän on hirveän tarkka siitä, että on niinku diversiteettiä kuvituksissa. Se on itse asiassa sitä ei tule ajatelleeksi, että miten paljon kuvittaja vaikuttaa siihen, koska hänhän loppujen lopuksi päättää, että minkä väriset vaatteet, iho, mitkä ne on ne asetelmat siinä ihan lopussa. Toki niistä keskustellaan, mutta paljon menee myös sitten kuvittajan piikkiin. Et yksi oluline teema minu jaoks, mitä mä panin tähele ka nendes kõikides teostes ja eriti just Imelik ilm või siis hiljem tuleb see, paljudes ikka tulevad välja see selline nagu inimeste vaheline võrdõigus, võrdväärsus ja see, et näiteks kangelased võivad sama hästi olla tüdrukud ka, mitte poissid ja siis Laura ütles, et siin on ka illustraatoril väga suur osa, et näiteks just siin Imelik ilm on siis Mari Ahokoivu, et tema näiteks otsustabki, et teine peategelane ei ole valgenahaline ja tal on väga tähtis, et on nii-öelda nendest piltides on erineva välimusega inimesi, on erineva suguga inimesi ja see on üks selline tähtis oluline detail Laura raamatutes, et tuletada meelde ka, et meid on väga erinevaid inimesi siin maakeral. Ehkä me voitais nyt vielä lopuksi lukea yksi semmoinen esimerkki vielä vesikirjasta. Se on myös yksi mun semmoisia suosikkikirjoja, niin se on niin upeasti kuvitettu. Me võiks veel siitä sellest vesiraamatustakin lukeda midagi. Sellepärast, että niin nagu see öö, see vesi on ka väga ilusasti illustreeritud, sinivalge on ta ja ma pean veel seda mainima, et väga mitmes kohas nendes raamatutes on ka Eesti mainitud. Nii et nüüd me siis loeme näiteks kalarahva kohta
että luetaan siitä kalakansasta ja kerroin tässä, että aika monessa kirjassa myös Viro on mainittu ja niin myös tässä kalakansassa. Se oli sivulla 100. Niin että niimoodi näet väliä se kalarahva piltsiin ja tekst. Ole hyvä, Laura. Kalakansa. Järvissä, metsälammissa ja joissa asustelee kaikenlaista kalakansaa. Saamelaisilla on tarinoita tärkeiden saaliskalojen johtajista, madduista. Niin lohella, taimenella, ahvenella, sialla kuin hauellakin on oma maddunsa. Maddu on ihmistäkin suurempi sarvipäinen kalavanhus, joka elelee järvessä. Vaikka sen kimaltavan kyljen tai pinnalle kohavan selkäevän voi joskus nähdä vilaukselta, maddua ei voi pyydystää. Maddu huolehtii omasta lajistaan. Se ei ollenkaan ilahdu, jos sen kotijärven rannalla mekastetaan. Silloin kalojen vanhen kutsuu sukunsa syvyyksiin pois pyydysten luota. Kalamadduilla on myös vetinen serkku. Haltijasammakko, kubbomaddu, ei kasva aivan yhtä suureksi kuin kalojen vanhin, mutta sekin kantaa huolen omistaan ja ilmestyy pelottelemaan sammakon kutua sörkkivät lapset ja sammakkoja muuten kiusaavat ihmiset pois. Psst, hauki, Esox lucius, on Suomen oloissa iso petokala, jolla on suuri suu ja terävät hampaat. Kalevalassa kerrotaan, kuinka Väinämöinen teki jättiläishauen leukaluusta itselleen soittimen, kanteleen. Kivikautiset suomalaiset pitivät haukea taikaeläimenä. He maalasivat kallioihin kuvia tietäjistä, jotka saattoivat muuttua haueksi ja saada selville henkimaailman salaisuuksia. Kalarahvas, eikö siis Raamattust vesi Katri Jaanitsa tõlkes. Järvetes, metsäjärvetes ja jöketes elab kirev kalarahvas. Saamidel on lugusid oluliste püügikalade juhtidest, mattudest. Nii lõhel, meriforellil, ahvenal, siial kui ka haugil on oma mattu. Mattu on inimesest suurem, sarviline vana kala, kes elab järves. Mõnikord võib küll vilksamisi näha tema veiklevat külge või pinnale kerkivat selja uime, aga püüda mattut ei tohi. Mattu hoolitseb omade eest. Talle ei meeldi sugugi, kui tema kodujärve kaldal lärmatakse. Siis kutsub kalade vanem oma rahvapüüniste juurest ära vette sügavustesse peitu. Kalamattudel on ka kahepaikne sugulane haltijakon. Kuttomattu ei kasva sama suureks nagu kalade vanem, aga tema hoolitseb oma rahva eest ja hirmutab konnakutu sorkivad lapsed või muidu konni kiusavad inimesed minema. Nota bene, haug, Esox lucius on Soome ja Eesti oludes suur röövkala, kellel on suur suu ja teravad hambad. Kalevalas jutustatakse, kuidas Väinämöine tegi hiigelhaugi lõualuust endale pilli, kantle. Kiviaja soomlased pidasid haugi pühaks loomaks. Nad joonistasid kaljudele pilte šamaanidest, kes võisid muutuda haugiks ja uurida välja vaimude maailma saladusi. Näin. Kui vanadele see vesi on siis? Kogu perele. Minä kyllä nauttisin väga seda raamatut. Kysyttiin, että minkä ikäiset, että koko perhe ja myös aikuiset. Itse nautin kovasti sen lukemisesta. Kas veel on kysymyksiä siis teie hulkasiin, kes olette kohal Suomen instituutin raamattukogus. Kauan teillä plaanissa kirjoittaa on? Aha, niin että kuinka kauan aiot vielä kirjoittaa lastenkirjoja tai ylipäätään? Osaatko sanoa? No, ottaen huomioon, että mulla on aiheena maapallo, niin ei aiheet ihan heti lopu ainakaan kesken. Et kuna teemaks on maakera, siis ilmselt need teemat nii kiiresti otsa ei saa. Kas neid illustraatoreid on, nad on oma tutvusringkonnast, kes on nõus hakata siis kunstnikuks seal raamatukogus?
Et onko nämä kuvittajat sun niinku myöskin henkilökohtaisia ystäviä tai olleet aikaisemmin ja sitten sitä kautta myös olette alkaneet tehdä yhteistyötä? No, työn kautta mä oon kaikki oikeastaan tavannut, joo. Niin päin, että töissä ensin, mutta siis me tehdään töitä sillä tavalla, että kaikista tulee ystäviä. Kirjanik on ikkagi töö kaudu saanud illustraatoritega tuttavaks, aga töö käib niimoodi, et selle käigus saadakse sõpradeks. Ja? Nii palju kauneid ja huvitavaid raamatuid meile toodud. Huvitab, et kas geograaf ise, kui palju ta maailmas on saanud ringi rännata ja millistes kohtades, millised meeldijäävamad kohad on olnud. Et niin paljon kauniita ja mielenkiintoisia kirjoja on tänään esitelty sinulta. Kiitos. Mutta miten paljon itse olet matkustanut ja onko jotakin semmoisia todella mieleenpainuvia paikkoja maailmassa, mitkä tulee heti mieleen tai sinulle läheisiä? Aikaisemmin matkustin aika paljonkin. Mä oon puolison kanssa käynyt kyllä ympäri ämpäri, mutta nyt sitten viime aikoina, niin, no ihan viime aikoina nyt kukaan ei ole matkustanut. Tämä on mullekin pitkästä aikaa ensimmäinen ulkomaanmatka, mutta jo aikaisemmin niin me ollaan jätetty lentäminen kokonaan pois. Ainakin toistaiseksi katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta jatkossa täytyy olla aika paljon enemmän aikaa, kun mennään maata pitkin. Ja läheltäkin löytyy niin ihania paikkoja, että mä itse asiassa pidän esimerkiksi Virossa matkustamisesta tosi paljon. Mun isällä on Saarenmaalla kesäpaikka ja ollaan sinne esimerkiksi purjehdittu. Varem reisis Laura väga palju oma abikaasaga, aga nüüd muidugi koroona ajal seda ei saa teha ja selline muudatus on tulnud ka, et ta ei taha enam lennata. Aga et tegelikult ka lähedal on väga huvitavaid kohti ja Laura rääkis, et tema enda isal on siis suvila Saaremaal, nii et seal on ta mitu korda käinud. Laurale Eesti väga meeldib ja et ta on ka purjetanud Soomest Saaremaale, aga et kui kuigi kaugemale minna, siis see võtab tänapäeval rohkem aega, sest eli eettisistä syistä haluat matkustaa maata pitkin tai merta pitkin. Et eettilistel põhjustel soovib siis Laura reisida kas mereteed või siis maateed pidi. Odotamme kovasti Baltian rataa, että päästäisiin Berliiniin nopeasti. Nii et Berliini on soovi sõita ja kohe selle Via Baltica ka, nii et seda me siis oodame. Aga suur tänu teile küsimuste eest ja suur tänu teile, kes olete seal jälginud seda vestlust veebi teel. Meil on veel üks osa siin koha peal teha, see on raamatuloterii ja need, kes raamatut ei saa loterii kaudu, võivad siis soetada siit koha pealt Avita kirjastuselt. Nii et suur tänu teile seal ja aitäh teile! Kiitoksia! Kiitos!